Tervetuloa Korisliigan-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ensimmäinen paikallinen derby, Tapiolan Honka, Helsinki Seagulls on nyt pelattu ja ottelun lopputulos Honkalle 95-87. Meillä on lehdistötilaisuudessa tänään Helsinki Seagulls point guard Jeremy Geiger, coach Mikko Larkas. Sitten meillä on Tapiolan Honkasta Tuomas Iisalo ja takamies Toni Herrala. Start with the players. Jeremy, great shooting tonight, but you wound up losing 0-4 now. What are your comments on the game? I think they got off to a really good start, and this is a really tough place to play. The crowd really gets into it, they get some momentum, and they're tough to stop. And I think we battled back and got where we wanted. We just didn't close it right. You hit some three-pointers tonight, pretty good. Was this your best game so far? Yeah, by far. Yeah, I got off to a slow start here, and I really put in some more work this week and had a pretty good game. What do you have to do to get that first W on the column? Just stay positive, you know. It's early in the season still, it's not really where you start, it's where you finish. I think we're going to keep working, we got a good bunch of guys, so just stick with it. Thank you. Sitten mennään Hongan puolelle, Toni Herrala, eli täällä puolustuspeliin tänään. Mitkä kommentit ottelusta? Kaveri tuolla sanoi, että hyvä alku meillä. Siitä lähti sitten puoliajalla 10 pinnan johossa. Sitten jotenkin kaverit vastustivat sitten rokottaa meitä ja varsinkin tuo Vasanen korjalla. Sitten me uskottiin itseämme ja tultiin vielä takaa. Hyvä voitto. Miltä tuntui ensimmäinen paikallisderby? Seagullsia vastaan? Ihan hyvä. Minusta Divarassakin pelattiin Topoa vastaan niitä välieriä noususta, niin silloinkin oli tunnelmaa hallissa ja hyvä saada tänne muistakin Korisliigasta. Olette 4 ottelun voitot putkessa. Miltä tuntuu? Hyvä. Hyvä jatkaa. Kiitos kohta. Onko samaa luvassa jatkossakin? Millä eväillä näitä voittoja roppisia lisää? Peli kerrallaan ja aletaan maanantaina keskittyä sitten kauheampia ja mennään keskiviikko hakea sieltä voittoja. Joo, kiitos. Lehdistöstä kommentteja pelaajille. Jos ei, niin pelaajat voi poistua. Siirrytään valmentajiin. Tosiaan Mikko Larkas erittäin kolmas jakso tänään, 24-9 teille, mutta kuitenkin se voitto jäi uupumaan. Kommentit ottelusta. Niin, no ei siis liikaa huono. Eli siis niin positiivisen täytyy olla, on mun mielestä meidän paras peli. On aika paljon vaikeuksia ollut alkaudesta, mutta me on tietysti tekoisia. Eli olisi pitänyt olla valmiimpi, olisi pitänyt pystyä voittamaan täällä tänään. Vaikka vaikea paikka pelaa, on valmiit joukkoja ja varmaan yksi kuumimpia joukkoja tällä hetkellä niin itseluottamuspuolella ja pelillisesti. Niin jätkät tekee sitä, mitä Tuomas on valmennusjohto siellä pyytää. Hyvää työtä tehty täällä. Silti mun mielestä me nyt ehkä tää on hävitty 4 peliä, nyt se näkyy, että me ollaan hävitty ja sitten taas lopussa se näkyy, että Honka on voittanut. On itseluottamus pelata vähän pidempään ja itseluottamus tehdä asioita pikkasen paremmin kuin meillä. Me ehkä vähän hätäisesti sitten yritettiin liialla kiinnolla ratkaistamaan siihen. Tänään nyt sitten onnistuu. Tuo kolmas jakso tosiaan 24-9. Mitkä ne oli ne asiat, minkä takia peli näytti niin hyvältä siitä? Me ruvettiin tekemään niitä asioita, mitä piti tehdä alusta asti. Ei mitään, siis turhaan aikuisille ihmisille alkaa räyhää tai huutaa. Kyllä mä uskon, että jokainen haluaa tehdä asioita oikein ja sitten vaan niin kuin sanottiin, että ne ei olla tietyissä asioissakaan hyvin. Meillä ei ollut painettu pallossa ollenkaan palloskirjan puolustuksessa, niitä otti Kopion päässä tekee 15 pinnaa ekaa puoliaikaa. Sitten samalla saadaan joku toinen pelaa sen pois, mutta se on liikaa. Ilmoitti on hyvä pelaaja, mistä sanoo. Mutta silti se, että liian helposti pääsee niin nämä puolustukset sisään, liian helposti annetaan asioita. Ja lopetettiin sen liian helposti antaminen. Alettiin kamppailemaan pelaamaan ja tietysti itseluottamus rokkii itseluottamus, siinä vaiheessa Honka ehkä vähän hätäili ja yllätty ehkä meistä. Ketkä teillä oli kalan pelaa tänään? No jos osaa numeroita, niin aika helposti sen näkee. Jos 2 pelaajaa tekee pisteitä ja auttaa, niin se on liian vähän.
kaverilla 6 vai 5 pelaajaa yli 10 pinnaa ja se meidänkin täytyy pystyä. No liikaa pelaajia tulee tällä hetkellä. Mikä on ensivaikutelma uudesta amerikkalaisesta Justin Stormista? No kaveri on ollut viikon verran täällä vastaan. Ensimmäinen peli. On monipuolinen, tosi monipuolinen kaveri. Saadaan se vähän paremmin tähän sisään, niin uskon, että hänestä on tosi paljon. Onnea jatkoa. Kiitos. Sitten tuolla sisällä onnittelut Helsingin voitosta. Kommentti sijoittuusta. Joo, oli haastavat lähtökohdat matsiin lähdettäessä. Nyt puolitoista viikkoa Seagulls on päässyt harjoittelemaan meitä varten ja varmaan heille oli ihan yhtä tärkeä peli kuin meillekin. Ja, niin kuin, ei niinkään tämän paikallisväännön kannalta, vaan niin sarjan aloituksen kannalta ja sitten muutoksia kokoonpanossa. Niin teki tietyllä tapaa niin kuin haastavaksi niin kuin joukkueen valmistamisen siihen. Ja mun mielestä me aika hyvin pystyttiin varsinkin ekalla puolella ja pikkuhiljaa hinaamaan sitä eroa suuremmaksi johtuen siitä, että pystyttiin ottamaan ne pienet asiat, missä Seagulls on hyvin erilainen kuin moni muu joukkue tässä sarjassa. Että heillä on vähän epätyypillisiä pelaajia laituripaikoilla ja esimerkiksi niin kuin nämä pienemmät pelaajat tulee todella hyvin hyökkäyslevypalloihin ja on hyviä leikkaajia ja sitten on taitava niin kuin tämä ykkös-vitos-parivalekko, niin kuin tänäänkin tilastoista näkee, että semmoinen joukko on aina vaarallinen. Ja mä varmaan niin olen kyllä Mikon kanssa tosi linjoilla, mun mielestä Seagulls pelasi hyvän pelin, varsinkin toisen puolen ja niin tosi hyvin. Ja voittoja varmasti alkaa ratkaisemaan niin hyvinkin pian, jos pystyy tuon intensiteetin pitämään yllä. Mutta lopussa nämä yleensä, niin kuin, me ollaan tällä hetkellä semmoisessa positiivisessa kierteessä ja Seagulls vasta niin yrittää löytää sitä. Että se niin kuin Mikko sanoi, niin se ruokkii niin sitä, että meillä oli niin vahva luottamus. Et se Okon kolmonen esimerkiksi siinä lopussa, niin erittäin vahva luottamus niin pelaajilla on toisinsa siinä tilanteessa. Kukaan ei yritä niin sovittaa sankaripiittaa, vaan pallo liikkuu tosi maltilla ja pelattiin vielä vähän parempaan paikkaan. Ja se on ollut niin se ratkaisun, tai se yhteinen tekijä niin näissä niin 4 voitossa tällä hetkellä. Ja sitten niin erityismaininta tälle nuorelle miehelle, joka istuu vierestä. Joni Herola, niin jos joku haluaa niin sankariviittaa sovitella, niin toi on niin oikea tapa tehdä se. Että siinä tilanteessa, kun kaveri on aivan, tai vastustaja on aivan tulikuumana, niin pystyy ottamaan niin pelistä pois penkiltä, niin se on semmoisia viittoimia, että kyllä niin löytyy useampia tuolta sovitelluksi. Oliko Jonin peli se avain, että voiton käännettävä, oliko siinä esimerkiksi 4 jaksolla, kun peli oli tiukkaa, niin joku muu hetki tai tilanne, niin mun mielestä se oli nimenomaan Jonin esimerkki, joka siinä vaiheessa käänsi. Hän oli ensimmäinen, joka toisella puolella pystyi vastaamaan jopa ylittämään sen intensiteetin, millä Seagulls tuli puoliajat ja sen jälkeen Ike Udelmat oli jälleen Terminaattori, että se alkoi niin paino kyllä niin kovia suorituksia siinä vaiheessa virhevaikeuksista kärsin tuon vasapelosta. Se Jonin esimerkki mun mielestä on viime. Miltä tuntui ensimmäinen paikallisderby coachin kannalta? No niin kuin sanoin, niin, että varmaan molemmat ollaan siinä tilanteessa, yritetään vakiinnuttaa paikkamme niin kuin vielä suomalaisella koripallokartalla siinä mielessä. Ja ainakaan meidän tai valmennustaffin mielessä ei hirveästi mietitty sitä, että paikalliskamppailu vaan, että on taas niin kuin yksi erittäin tärkeä ottelu edessä, johon halutaan valmistautua mahdollisimman hyvin. Sillä tavalla kyllä niin kuin merkittävä ottelu, mutta ei ehkä siinä mielessä, mistä tämä median myllytys niin kuin ajattelee. Millä mielin Honka lähtee seuraaviin otteluihin? No meillä on muutamia kysymysmerkkejä joukkojen terveystilanteen kanssa ja toivottavasti saadaan niihin jotain niin kuin iloisia ja positiivisia uutisia. Ja keskiviikko kauheasti ei ole valmistautumista aloitettu vielä. Katsotaan, maanantaina alkaa ja yritetään pitää tämä nimenomaan se luottamus niin yhteiseen tekemiseen. Kiitoksia. Onko lehdistöltä sitten kysymyksiä coachilta? Mikäli ei ole, niin päätetään lehdistöllä. Tähän kiitos.